20 sekuntia. Mä ajattelin, että siellä öljyvalo palaa, mutta se olikin käsijarrun merkki vaan. Pysyy se tässä. Ei viitti pompottaa tuota taka-akseli irti. Joo, ei se nyt tähän kaadu. 5, 4, 3, 2, 1. Aja! Toisen hypyn jälkeen uros tuosta tolpan vasuriin.
tiedä. Aika kovaa ois voinut tulla. Täristää niin saatanasti toi kardoni, että melkein jänskättää. Morjes! Se tuli heti perään se sirokko.